5, 4, 3, 2, 1. Mene. Ja oikein. Täytenä menee. Ja vähän kirraa. Täytenä menee. Ja vasenta. Me vaan. Ja suoraan. Suoran päästä vasenta. Loiva. Ja oikein vähän. Ei tääkään loppu. Ja sitten risteys 90 vasen, syvät ojat ja reuna saattaa pettää. Ja vasenta. Ja oikein perään. Tää vähän kirras. Ja vasenta. Loiva. Me vaan. Ja oikein. Ja vasen perään. Ja vasenta. Loiva. Elikkä täys. Ja oikein perään. Kirras vähän se. Ja vasempana jatkuu. Ja vasenta tuolta. Ja yli vaan oikeeta. Vähän pois. Vetoa ja vasenta. Ja risteys oikee tiukka. 90. Ja vasenta suoran päästä. Loivahko. Ja oikee perään. Samanlainen. Kirraa vähän. Ja nyppy suoraksi vasenta metterreunaa vasten. Kirraa vähän. Ja oikeeta. Me vaan. Ja sitten vasenta. Samanmoinen. Ja nypyltä suoraksi. Ja vasenta. Menee sinne mennä näyttääkin. Ja sitten vähän tiukempi. Me vaan. Ja vielä tiukempi. Ja vasenta jatkuu. Ja oikeeta. Vähän pois. Aukeeko sitten? Joo. Ja kasan taakse oikeena. Kirraa vähän. Ja vasenta. Kirraa. Ja suoraksi nyppy. Sitten oikein. Anna mennä vaan, ei oo paha. Ja oikeeta suoran päästä. Anna mennä. Ja vasenta tuolta. Roittee tähän jakamaan. Vähän pois. Ja sitten vasempana jatkuu suoran päästä. Yli vaan ja oikea perään. Ja oikeeta tuolta mettää vasten. Mene vaan aukeen. Ja vähän tiukempi kuin edellinen. Ja vasenta. Loivana menee täysillä. Ja vasenta suoran päästä. En muista kuinka tiukka. Ja sitten oikeeta. Taisi olla aika lailla samanlainen. Ja oikeeta. Vähän tiukempi kuin äsken. Ei ollutkaan.
Ja sitten vasenta, samanlainen. Ja vasempana jatkuu. Täyttä menee. Ja oikealle lähtee. Vähän kattoo. Joo, menee. Ja vasenta mettää vasten. Loiva. Ja oikeeta. Vähän pois. Ja sitten tarkasti tämä vasen risteys. Ja sitten nypyltä suoraksi. Ja vieläkin meni suoraan sitten tuosta. Tämä. Joo, tää menee vielä suoraan. Sitten sen jälkeen vähän lähti oikein. Tuonne kasan taakse. Semmonen eri. Ja vasenta. Samanmoinen. Ja oikein vähän pois. Tiukempi. Ja vasenta mettää vasten. Ja oikeeta loivalta näyttäs. Joo, ja vasen täys. Ja oikee ei kääntynyt hirveästi, mut sitten kirraa tuota alhaalta. Ja samanlainen. Vasenta. Vähän pois. Ja sitten oli tää yli 90 oikein. Ja vasenta mettää vasten nypyn jälkeen. Ei kirraa. Kirras vähän. Sitten nypyn kärsi vetää vielä täyttä ja oikeeta mettää vasten. Sinne tää oli vähän kireempi. Ja pitkää suoraa. Pikku nyppy ja sen jälkeen vasenta. Ja loivana menee vaan. Ja loivana menee vieläkin. Vähän sido. Ja maaliin. Jarrutusmatka 400 metriä menee täysin.